Lähdetään tämmöistä likistä taasen. Meillä oli tässä aave jossakin aikaisemmassa klipissä tämmönen likki. Lähdetään hieman tekemään sitä musiikkia ja varioimaan sitä. Pidetään kumminkin tämä likin perusrytmitys samanlaisena. Elikkä otetaan tämmönen triolipohjainen. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Elikkä triolirytmillä mennään eteenpäin. Lähdetään liikuttamaan vasenta kättä sillä lailla, että muutamme asemaa, mutta palaamme takaisin siihen normaaliin asemaan. Eli lähdetään siitä, että meidän likki alkaa nyt näin. Eli otetaan tänne täppinki tänne 9 nauhalle E-nuotille oikealle kädellä, vasemmalle kädelle etusormi 4 nauhalle eli H-nuotille, sitten keskisormi taas sen 5 nauhalle C-nuotille. Toistetaan toi yhden kerran, eli sen tulee 2 kertaa yhteensä. Sitten liikutamme vasenta kättä seuraavaan asemaan, eli toiseen asemaan. Eli etusormi toiselle nauhalle G-kieli, eli A-nuotille. Ja sitten nimettömällä otamme sitten täältä neljäntä asemalta H-nuoti, jolloin tämä kuulostaisi tämmöiseltä. Näin. Nyt nämä kaksi sitten yhdistettynä toisiinsa. Tällä tavoin saadaan tietenkin maksimoitua nopeus, mikä on erittäin hyvä asia. Näin.